nasty track. We ride, play it back, sing go, shake it loose, fill the banks, fill the banks. Tervepä terve, se on Atuska täällä ja taas ollaan maaseudulla moottoritien varrella. Mä tiedän, että tää tulee nyt melko paljon peräkkäin, mutta mulla on hyvä syy siihen. Mä tuossa selailin vähän konesivuja ja mulla tuli siinä pari konetta vastaan, jota mä päätin sitten hankkia semmosella hommalla, että tää massikka nyt tulee lähtee meiltä. Meille tulee vaihossa uusi kone ja Sampo kans vaihtui, koska suuri osa kommenteissa halusi klaassin. Ja mulle justiinsa tuo soitti tuo myyjä, että kalusto lähti tulemaan tilalle päin, niin me täällä ollaan valmiina ottaa ne vastaan. Massikka pitää, mun pitää nopeaa. Onko, missä mun painepesuri on? Tuossa. Lennetään painepesuri tuohon. Nopeaa pikainen pesu tehdään, että se kehataan laittaa seuraavalle omistajalle menemään. Ja tosiaan tämäkin rattori, mikä meille tulee tilalle, niin sehän on käytettynä hankittu ja se on uitettu kone, niin siinä tehdään pienet tarkistukset ja näin, että se on kunnossa. Nyt sillä kelepaa seuraavaa omistajan ruveta tekemään töitä. Saapa nähdä, milloin meille kone tulee. Sieltä näkyy jo rekkaa tuleva. Sieltä tosiaan tulee ensimmäinen rekka pihaan. Ja samalla tuli tosiaan kyntöaura hankittua. Kyntöaura hanki samalla, niin ne nakkas sen kyytiin. Kyytiin nakkasivat tuonne laveetille, että tulee samalla lastilla. Mutta joullaanpa, lyönpä jo massikka lämpenemään, että saadaan ajassa sitten kyytille. Eikö se kiinni? Päätänpä tästä T-sarjalaiseen käyvää. Ja pääsi se. Mä olin just lähdössä auttaa. Mä kävin tosiaan sen paalikuorma olkipaaleja hakemassa. Ja nytten, niin nyt on teidänkin tullut aika nähdä, että mitäs, minkäslaisen koneen mä oon hankkinut. Hei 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 hei. Noin. Kiitos paljon. Oota siinä hetki. Tämmönen. 140 keissi CVX. Ja on vannepainua ja on kaseen etukuormaa ja tämmöstä. Ootapas, otetaan tuolta tuo T-sarjalainen käyttöön. Että saahan tuo kyntöaura tuosta pois edestä. Oli niin hyvä tarjous, etten voinut kieltäytyä suoraan sanottuna. Tuosta traktorista. Se tosiaan käytetty on, mutta eihän me
meillä nyt kaikki tarvi uutta ollakaan. Se oli niin hyvässä kunnossa, kun mä kävin sitä katsomassa, niin mä päätin, että kyllä se tulee meidän tilalle. Tilalle tulee. Siinä saa olla tämä ja sitten hypätään meidän case, uuteen caseen, siis nimenomaan meille uuteen. Avataan tuosta ovia sisälle ja ovi kiinni. Ja hiljainen konetta ainakin jo. Tästä nätisti ajetaan rampit alas. Ei oo edellinen omistaja vihtinyt pestä tätä meitä varten. Tosiaan se on valmiudet etunostolaitteille, jos joskus innostuu asentaa semmoset. Ja näin mä ajattelin, että se oli nuo vannepainot ja nuo, että on hyvä etukuorma ja traktori. Ja sille. Taitaa massikka kyytille. Mä joutuin vähän sen väliä maksamaan tähän kauppaan, mutta niinhän se yleensä on noiden konekauppojen kanssa, että ei ne kyllä päittäin rupia vaihtaa mitään. Kuski käski ajaa tänne, että sillä oli joku toinenkin hakureissu, niin että se saa mahtumaan nuo siihen kyytille. Mutta joo, tosiaan tämmönen tuli meidän tilalle. Vielä ootella, että se tulee se glaassi, näkö pöydän toimittaa myöhemmin. Mutta nyt tulee ensinnäkin pelkkä rattori. Ei kun siis korjaan puimuri. Joo, ja just äsken ajoi tämä toinen rekka pihaan. Mulla ei ollut kuvaus päällä, mutta tosiaan tämmöisellä kiskovat, niin meillä tää uuden puimurin. Tämmönen dominaattorin mega käytetty. On, joo, sekin. Se meillähän se Sampo oli uusi, mutta me tarvittiin tähän sikatilalle, tarvitaan vähän isompaa ja kustannustehokkaampaa tai kustannuskäytännöllisempää kalustua, niin mä nyt siinä tapauksessa päädyin tämän, kun tähän on se 6 metrin pöytä, joka tulee meille sitten myöhemmin. Avataan tuosta ovi, että päästään sisälle. Noin. Ja pistetään ovi kiinni. Nätisti tuntuu kehräävän. Vaikka käytetty kone onkin. Katsotaanpas. Joo. Meidän pitää ajaa tuo T-sarjalainen pois eestä näköjään. Ajetaan se tämä tuonne hiukan pois edestä, että saadaan tuo peruutettua. Tänne suojaan. Valojakin tässä ihan mukavasti näyttäisi olevan ja ihan mukavan leviät renkaat, että pitäisi pinnallakin pysyä.
Siinäpä se ois. Ja tosiaan tässä on tää meidän neljäsiipinen Kvernelandi, joka tuli justiissa. Kyllä, mäpä käsken tuossa kuskin häippästä. Joo, sinne se lähti ja... Niin voitais tällä kaseella jotakin tehdä. Ja mitähän se jokin olisi? Mä puhuin sitä maan ajosta, niin se olisi kyllä semmonen, tai hiekkaa paremminkin. Voitais ajaa vähän se. Katsotaan miten meidän uusi keissi jaksaa kiskua. Se oli jonkun lastutsipin laittanut tähän, koska tässä näyttäisi olevan... Ei, kun tää on täysin vakio. Tuosta kärryperää ja tukijalka ja nivelakseli. Ja sitten meidän kauha. Missä meidän kauha lienee? Tuolla. Oi. Peruutettaas tänne. Ja lähdetään hakkeen vähän hiekkaa. Täältä käännytään. Täällä on meidän hiekkakasa. Älkää välittäkö, se leijuu ilmassa. Ja nyt voi ruveta lastaushommiin. Oho. Oho. Olla varovainen. Täällä varovainen, ettei hajota meille uutta rattoria ihan heti ensimmäisessä hommassa.
Mäpä palaan asiaan, kun aletaan saamaan kärryt täyteen. Tässä menee nimittäin hetki. Joo, alkaa vähitellen olleen kärryt täynnä. Sinne saattaa vielä kauha tai pari mahtua. Taas. Se ainakin mahtuu. Sekin vielä mahtu. Kuinka paljon tonne menee? Alkaa kyllä näköjään kärryki vähitellen peltoa uppua maan. Jännäksi mennee. Painava kuorma on. Nyt tuli kärry, tätä otetaan vielä kauha täytteen, niin saadaan maksimimäärä hiekkaa kerralla vietyä. Laitaanpa tuo kattoluukku, niin saadaan vähän raitista ilmaakin hyttiin. Laittaa täältä tukijalka ylös ja nivelakseli kiinni. Sitten lähdetään päästelle. Hyvinhän tämä näyttäisi vetää, vaikka kärry vähän syvällä käykin, mutta ihmeenkin kova veturihan tämä keissi on. Päästään niitä kuoppia paikkailemaan. Kovastihan tää vettää näköjään ainetta, kun 70 litraa kiihdytyksessä täydellä kuormalla. Se on kyllä raskas kuorma, onko se ihan ymmärrettävää. Ihme, kyllä se jaksaa kiihtyä näinkin nopeaa täyteen vauhtiin. Viisi näyttäisi olevaa huiput. Monitoiminäyttöä ja... vähän kaikenlaista. Hirveen hyvä rättöri. Tuli tällä reissulla samalla vähän koeajettu, että tuntuis kaikki ainakin vielä toimivan tässä vehkeessä. Ei ainakaan mitään isompaa vikkaa vielä on löytynyt. Siihen hiekkaa. Kas noin. Sitten rupeetään hitaat siin. Otan tää tänne pois eestä. Tasoitteluhommaa.
Niin monia kuvakulmia kyllä tässäkin vehkeessä. Tämä onkin hankalempaa kuin osais kuvitella. Koitetaan saada tämä tasaiseksi, niin pääsee kulkemaankin sitten. Työkierrokset, niin jos se jaksaisikin tehdä jotakin. Mäkin kaivun Riia parhaat päivänsä nähään nyt. Kovastihan tuo näyttää savuttava. Lönkyti, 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 lönkyti. Tuon kuopan mä haluan täyttää. Koitapa tasoittua nyt. Siihen vähitellen vaan se tasoittuu. Se on paljon tasaisempi mitä se oli. Tässä tämä taas vähän tänne
pois jeestä. Kas noin, se on siinä taas parkissa vähän aikaa. Kyllä tästä nyt paljon tasaisempi tuli, pitää vielä vähän siistiä. Tuota. Ja mä tosiaan nyt jälkikäteen huomasin, että tässähän nämä on nämä molemmat. Tää vesi ja ruoka. Pitää vissiin olokisilippuri kuitenkin hommata näitä varten, kun mä sen vahingossa menin myymään ja tosiaan tämmösen paalilavetin mä hommasin kunnon leveillä renkailla ja tälleen. Kyllä, mutta mä tässä jään oottelemaan sitä puimurin pöytää. Ja niin sitten laittelee sen tuonne kuntoon ja tälleen, niin tää oli nyt tämmönen vähän taas vaihteeksi erilainen jakso. Tää on nytten kaikki vähän tämmöstä muuttohommaa enimmäkseen ja konehankintaa ynnä muuta, mutta toivottavasti te ette pahastu siitä ja mä haluan taas kiittää kaikille, jotka katsoitte tämän videon ja seuraavan kertaan se on Atuska täällä ja se on moro!